Hyvä huomenta, ihanat baleriinat. Olen Olga ja minun ohjelmani sydämeltä sydämelle. Tervetuloa tanssijat, sanallinen ja liikuva ravintola hyvää makua kutsua sinua, sanallinen ja liikuva baleriinan aamupala. Miksi sanallinen? Koska heti aamulla me harjoittelemme yhdessä positiivisesti puhua ja positiivisesti miettimään ja tanssitaan. Ja baleriina nousee aamulla ja astuu korkealle puolivarpaille. Ojenta itseni ja sano ensimmäinen sana. Tänään on hyvä päivä. Minä odotan hyviä asioita. Minä odotan paljon hyvää tästä päivästä. Tanssia. Elä toivossa. Tanssia. Elä toivossa. Hän aina odottaa. Hän odottaa uusia rooleja, soloja, variaatiot. Hän odottaa. Joku tanssija osaa unelma tanssijat. Sinun piti nähdä oma unelma. Sinun piti miettiä tätä unelmaa, joka sinun sydämessä on sisällä. Ja baleriina tietää, päättäväisyys auttaa toteuttamaan unelma ja baleriina ottaa sanallinen vitamiini. Nimi on järkevää ja ahkeraa. Järkevää ja ahkera. Järkevää tarkoittaa sitä. Hän tietää. Unelma toteutuminen tarvitsee järkevyys. Tarvitsee myöskin ahkeruus. Ja baleriina aloittaa heti aamulla järkevästi järjestä oma päivä. Hän tietää, että liikunta ja klassisen balletin liikeitä heti aamulla tekee oikein hyvä. Ja se on täydellinen aamualoitus. Ja baleriina aloitamme tanssit. Jalkojen asento numero 1. Teemme demi-plie ykkösessä ylös. Plie ylös. Grand plie ykkösessä ylös. Asetta käsiasento port de bras 2 avoin. Ja aloitamme battement jeté, nopea battement jeté ykkösessä edempäin. Vuorotele jalka. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Lisäänty vauhti. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Stop. Seiso. Nouse korkealle puolivarpaille. Ojenta itseni ylös ja tarkistaa. Heti mietti, onko nilkat jaksavat hyvin. Katso ryhti, hymyily itselleen ja miettiä, lähteekö veri kiertämään. Jos ei, aloitamme uudestaan. Jalkoasento numero 1. Battement jeté, edempäin heittäminen ykkösessä. Hyvin aukikierros säilyy. Lähetä heittämään. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Lisäänty vauhti. Oikein, vasen. Oikein, vasen. Hidas. Oikein jalka. Ojentaa. Keskittyy. Vielä enemmän ojentaa. Suljet. Vasen. Suljettuna. Hienosti. Sitten tanssit jalkoasento numero 5. Takana oleva jalka. Tanssi battement jeté sivulle.
Mutta jalkasento numero 5. Batmanjete sivulla takana oliva jalka. Korkeus 20 asteita. Korkeus ei korkeampi, ei 45. Lähetä takana oleva jalka sivulle Batmanjete 6 kertaa. Heito suljettuna. Heito suljettuna. Heito suljettuna. Heito suljettuna. Heito suljettuna. 6 kertaa. Heito suljet 7. Heitto pysähty. Ojentaa. Oikein. Löytyy aksentteja. Ja suljettuna. Tästä lähteen tanssijat. Sinä huomasit, vieri lähtee kiertämään. Oikein hyvin. Ja tämä on tarkoitus. Balleriinan pieni toiminta ennen kuin sä lähdet kouluun. Tämä on pieni tarkoitus, että sinun veri lähtee kiertämään ja sinun nilkat saavat mahtavaa balleriinan aamupalaa. Minä rakastan sanoa. Balleriinan aamupala on Batman Jete. Se on balleriinan aamupala ja jälkiruoka. Meille tanssijat. Jälkiruoka. Meille tanssijat. Meidän lempisuklaa. Makea ja hyvä suklaa. Olemme iloisia ja ihania tanssijat. Olimme iloisia ja ihania tanssijat. Teidän kanssasi oli Olga. Nähdään. Moikka!